Joo, plus sä tarvitte mun apua. Läpi vaan. Varokaa tota orbit. Taas vähän pitkään. Ai saatana. One enemy remains. Tappo pissi, mutta tappo seks. Täällä on 5-2. Ei oo enää. Syvänään 3-6. Ja voi silti jäädä ottaa tappoa. Niin sä oot mun mielestä alhaalla. I have the spike. Ei saa pitää feikkaa tää, okei. Okay. Tää on silloin spektro. Grace, the plan is... Never mind, just keep blowing them up. I'm out of here! Otaskaan tänne mennä. Tää on vähän hiina ja hiina. Tässä on semmonen juttu, että me kaikki kuollaan yhdessä, jotka ei osta sieltä. Mä en nytkään osta sieltä. Mä käyn osta silti. Joo, mä päästän joku, jolla sieltä meneekö. En päästäkään. Aha. Miten mä otin tää makee tosta? Cutting through. For you. Tataa yks tuo killjoy. Hohoho! Mulla on 3 HP. Hahaha! Se Satchel tappoi sen. Täällä on laina. Lähtikö se oikeesti karkuun? Vittu mikä looseri, mä asuin sieltä yks. Kuoliks mä tähän? Et. Tonne kai enää. Se on se oli niin tonne kauas plentetty. I belong here. We all belong here. Onko se satchel se juttu, mikä heittää silleen? Missä hyppää? Niin. Joo. Ai, mulle ei tonne granaattiin. Oho! Semmonen oli siinä sit. Spike down, B. Enemy down. One enemy remaining. Jaa. Last player standing. Missä se oli? Takaan. Jossain se... Joo. I have the spike. Myös se Fade on siellä. Joo, mulla on niin paljon aikaa. Resmi. I'm gay. What?
My ultimate is not ready. Ei mua ressii. 30 seconds left. Ei, Let's go. So what I miss? Se varmaan pitää sen biisi. Se pitää kuitenkin ampua sen. Tähän lupas. Miten se pääsi sinne? Ai se hyppäsi otin lähes. Joo, varmaan. Tarvitsetko saa se? Joo, kiitos. Ei joskin, niin kuin ei ole mun. Ei, se on mun. No en mä tiedä, jonkun se oli. Se on mun. Joku kuoli sinne. Uudestaan web. Siinä on... Joo, siinä on kato mun tää... Body. Ai, toi haluaa mennä alle. Ok. Body kurkkaan tänne. Ai vittu! Mene sinne, mene sinne. Tää vielä treidaa sen. Miks sä hyppäsit? Taas sä hyppäsit sinne. Joo, mun loppu myös luodit. Joo. Harvemmin osuu. Ultaa. Johnny Macaron. Jaa, se hyppää. On päässä hyppää. Se tarvii hyppyä, älä hyppää. Se on oikeesti. Se tappaa enemmän kuin. Sitten on hyötyä. Voi olla. Ei voi olla. Miks mulle heitettiin spaikki? Heitä mulle spaikki. Niin saattaa olla oppi, mut pissi lähti menee. Oho, näköjään. Miksköhän? Mä tiedän, mä kurkkaan midiin, niin viekää tuo pommi siihen suuntaan, miten me ootte menossa. Ei me tiedetä. I got the spike. Tää nyt siihen ei vittu jääkö. Tää meidän ei. Ei ku meidän, jos on here comes the party. Oppi, se on se Viperi. Vittu. Mä asuin siellä sitä yks. Spike down A. Shut up. My advice, don't get shot. Tarvitsi saa se? Ai, joo. Se on mulla varsin. Me saadaan tää midi-kontrolli niinku aika helposti, kun ei oikein tuu tänne midi ainakaan sen, mutta mä oon kattonut yhden roundin. Mennään midistä. Joo, mutta ei toi halua midistä tullut. Okei, voidaan mennä sen. Welcome to my world. Onks siellä? Tulee takaa, Rusu. Ei, lähtee kiertää. No just sieltä, se tulee just sieltä. Älä kato sinne. Vittu! Mä sanoin, kun käytä sitä, mitä sä tiedät, missä on tyyppi. Täällä ei tyyppi, en tarvii vielä kattoo. No mä tiesin, että siellä on tyyppi. No joo, miksi se... Se hyppäs. Mä en osunut siihen.
Ei Sale hei ottaa sitä. Kato vaan sinne, olisit vaan kattonut sinne. Mä katoin sinne. Ei, kun sä menin katsoa sinne suoraan, kun katsoin, sulla joku mukaan, niin sieltä mistä me tiedetään, niin mä yritin katsoa sinne, mistä me ei tiedä, niin sä voit kurkkaa sinne, kun sulla on se lähitaistelase. Nyt kun sä tiedät silleen, niin kuin tälleen, että sä katsot vähän molempia, niin mä en tiedä kumpaa mä katson, niin mä vaan tuun katsoa sinne, mitä mä tiedän. Jos et olisi tullut, kun se olisi tappanut meidät, tai sitten me kuollaan tälle. Se on tosi vaikea, että niin kuin, kulkea silloin mukana. Niin silleen, minne tiedät, niin katsot sinne valmiiksi, niin mä voin katsoa loput. Älkää ampuko sitä, älkää myöskään palasta. One enemy remaining. Oliko tässä? Ei vittu, siellä ei se mun oppi mennä ottanut sitä. Vittu, mä olin tyhmä, mä unohdin sen. Välillä käy niin. No ei käy. Nyt kävi niin. No joo. No nyt kun mä otin tän vandalin, me ei voida edes mennä oikeesti tänne B:lle. Onks se niillä oppirahat ja meillä ei oo mitään skopattua siellä? Tai sit niinku B-longista ei voida mennä vaan. Tässä on joku. Ylhää. Spike down B. Decoy. One enemy remaining. Vittu! Sori, mä osun yhtään. Siellä kiltsoi vaan mun ihan vitu huonosti. Joo, se mitä. Toisaalta kun me tuplapiikattiin, niin se ei voi tappaa meitä molempia. Eli se osui jompaa kumpaa päähän vitu nopee. Mä en tiedä, osuuko se sua päähän, mutta mä en ainakaan osunut sitä päähän. Asu mua päähän, joo. Okei. Okay. Mutta osuuko se johonkin muualle eka? Mä en varmaan osuuko se eka johonkin. Paina täbi, paina täbi. Ja... No silloin oli vandali. Silloin vandali. Se osu päähän ja kaksi noniin. Kertaa vartaloa. Noniin, sit se joutuu osu tohon vartaloa ja kaksi kuulet yhdestä, jos se osuu päähän. Ai, sulla pommi. Aha. Taas päähän vittu. Missä? Vittu se hyppääs! Tää vetää tässä line-upia. Ei tarvi. Se ei ehtinyt. I don't care if there are 5 of them or 50 of them. Let's go. Aika tasainen. Miten tää on näin tasasta? En mä tiedä. Varmaan se hyppäs se vitu reissi. Saatana. Niin se hyppäs äskenkin. Muakin vastaan. Ei kun se siis niinku veti sen satchel hypyn. Se liikku niin vitu nopea. Mä jaksaa odottaa, että tää on mun tää fade juttu. Mutta se fade ei enää oo tää. No vittu, onhan se täällä. Siin tuli seinä vastaan. Miten sä näki mut vittu ton seinän läpi, saanko kysyä?
Me haittaa, mulla on siihen. Ah, se kuoli. Onko se kuollut? Yksi on tuo takaa, niin tuossa mestassa. Joku kuollut? On. Kaikki, jotka lähtyvät pyöriin. Mitä vittu? Voi saatana! Missä se on? Se on se säätö. Voi saatana toi kyllä pitkälle. No näetkö mitä mä tein? Kun se ulttaa, sä meet suojaa. Jos ei tiedä missä sä oot, niin se on hyvä. Se riittää. Tottakai. Ei, sä kuulet silleen, sit sä vielä jatkat vielä tekemisessä joku 3 sekuntia. Kun sä näet sen raketin, se aaaa! No en oo kyllä tänään kertaakaan, aina on okay, lähtenyt jonnekin pakoon sitä. Joo, suojaan. Ensimmäinen suojapaikka. Sun ei tarvi lähteä niinku takaisin, vaan sun pitää mennä vaan suojaa. Ja mun se riitti suojaksi tällä kertaa. Mä en vittyn edes hiilaa, kun mä pelkään se kuulee, missä mä oon. Tää ampuu muu 109 damagea, se on aika paljon. Ei, peili ei enää tää. Tuleeko se Killjoy? Vittu. Kuolitte tonne. Aiku tuolla takaa. Ai mulla on pommi. Näköjään. Ei asetta. Miten te kuolette molemmat koko ajan tonne midiin? Oh, kattokaa samaan suuntaan. Miten te kuolette siellä? Mä oikein ymmärrän. Mä en tiedä mitä se reissi teki. Ihmeellistä. Me oltiin menossa samaan aikaan ja sit se vaan ei tullutkaan. Sit mä kuolin. Sit se ei. Älä mee näin sinne. Sä oot nyt koos sinne putkeen. Nyt tietää mitä sä teet. Tai ne arvelee mitä sä teet. Ja tuu vaikka tänne midiin tää. Niin, tää tarvii selkeästi aseita. Jos mä olisin niinku restannut tuon joruun, niin meillä olisi ollut yksi ase vähemmän vielä. Tu kun se ampui sen, jos pitää mennä. Welcome to my world. Tuu vaan pois. Tuu vaan pois. Ei me tänne olla tulossa. Täältä on ulti. Tuo A-site on muutenkin niin saatu. Joo, me vaan seuraa sitä Viperia. Juokse vähän kun on. Mä aina katsoa midi. En mä pysty enempää. Okei, okay, kukko käteen. Sä tulee tosta sivusta. Ai vittu.
Race success. Switching sides. You clean up whatever's left. Mitä toi tekee? Toi menee kattoo niinku noit paikkoja, kun kaikki niinku elävät niinku on nähty jo. Elossa olata nähty. mitä mä teen? Tarkot tänne kanssa. Ja mä suosin, et sut tänne miljiin niinku pelaa. Vaikka se kuoli, niin se ei haittaa. Ei sun ei tarvii niinku pelaa superaggressiivisesti, mutta vaan tuu tänne harjoittelee, koska täällä pitää olla aika niinku tälleen niinku, en mä tiedä, hypervarovainen. Tulee alle. Tarvitteko apu? Okei, te tarvitte apu, kun saitte päälle, niin päästä ajatella. Vittu! Oho, ampuks se on pää? Ei kun ne ampu molemmat mua. Message sent. Spike planted. One enemy remaining. Reloading. Blasting for you. Phenomenal. We trained for this. Saaks defusestkin tuota ultia? Saa. Okei. Okay. Mä oon ressannut aika paljon. Mun mielestä ressii 3 kertaa tossa äskeisen halfen. Puoliskoon. Jorun! Oikeesti? En mä tiedä. Ressisin mä sua kertaakaan. Ainakin ton reissin kerran. Hopeless mice. Vittu, ton seinä on paska. Kato sitä kartasta. Oi vittu. Tarvii apua? Tarvii apua vieläkin. Kiitos. Nice. Mitä kunnon asetta? Sakeri. Joo, ne voitettiin eka raunin, niin voi olla mitään kunnon asetta. Ellei joku tappanut. Ai, tää olikin vasta toka, joo. Ellei joku tappanut niinku 4 vähintään, niin sit se saa kun vandali. Tulee tää 3. raundissa, me voidaan 2 raundia putkeen, niin melkein ei kannata edes ostaa sitä eloa. Koska niinku, se on parempi ekonomilta. Joo, en mä ostanut muuta kuin shieldin, koska siitä oli vain 5 jäljellä. Ok, hirveä mayhem taas tää. Joo. Vaipparilla on seinä täällä, niin se varmaan pystyy pitää, että... Enemy down. Spike down A. Take this. Ei tarvi pussaa. Ei tarvi edes melkein mennä sinne, jos ei edes haluu. Kato kun käy noin, jos siellä on jotain tommosta. Niillä on spike tossa. Ei sun tarvi kurkkaa. Sun tarvi kurkkaa sitten kun mä ammun. Heti kun mä ammun sä voit kurkkaa. Koska jos mä missaan, niin se jää eloon. Aha, sä teki käyttä sä tuplasätselit. Saakaa se pommi. Ei saa. 30 saa. Seconds left. Nyt sä saat. Saat tähän myöhäis. Heti kun mä ammun, sun pitää tulla siihen. Koska jos osuu mun yhdenkin shotin, niin siinä on chance, että osuu toisen shotin. Koska mä hidastun niin paljon, kun tässä on taramakea. Hyvää työtä. Mä tiedän, mä kyllä tehnyt mitään.
Joo, sun pitää vaan pysyä elossa. Se on vaan, että sun pitää vaan pysyä elossa. Se riittää. Mm. Se sun läsnäolo riittää, että meillä on kaksi täällä. Joku se laittaa tuon seinän, mä oon kurkkaa tänne vähän enemmän, tänne vähän niinku sivuun. Aa, taas? Ei mee. Ai mit! Okay. Mikä? Spike down B. Tuo midissä. Nyt saa ainakin B. Vittu kun toi niin perseestä. Mitä? Mulla se on se. Kiitos. Kun toi reis laittaa ton botin, mun on pakko ampua sen botin. Se paljastaa mut. Tai sitten mä paljastan itteni. Niin toi reisin niinku hyvyys. Toi botti on niin vitun ärsyttävä. Sen takia mäkin käytän sitä. Mä en tykkää tän seinästä. Tai vieläkään ymmärrä, että mä en yhtään tykkää tän seinästä. No, sä voit kertoa sen sille. Mä jaksa. No, sit se ei voi tietää. Selkeesti pään opin kanssa tän B. No, soitettua. Tulee tänne aalle. Joo, milloin... Kun ne on midissä, niin ei voi tietää, milloin lähtee peruuttaa. Minne lähtee peruuttaa tai rotatoimaan. Spike down, mid. 119 on Killjoy. Nice. Ai, vittu, mä luulen, että se ampui sen jo. Ei. Ai vittu, mä ammuin ohi! Mitä vittu, miksi tää on? Oli mun moka. Mois pitää saa sen reina. Mä ammuin siit. Se meni kyykkyyn, mä ammuin sen pään ja olkapään. No, toi Viper ois myös saanut, jos ois vaan ampunut, mutta... Joo. Viper tekee vähän, mitä tekee. Multiverse! Nyt sä ampuu tän tolleen, et ne pääsee tästä niinku mun vasemmalta, on vallin vasemmalta. Miks ne tekee näin? Taitaa olla A tai midi. No täällä ei kuulu kyllä mitään, se on... No tuolta on B-hallus. Ne pelaa passiivisesti. Taitaa olla A. Mä joudut mennä A:lle, kun toi yks kuoli. Joo. Siis sä voit kyllä olla midi, jos sä haluut. Joo, mut siellä tuli fade ulti A:lle. Yks pääs läpi jo. Ai vittu, se osu mua päähän. Viper ja mees vaan. Sillä on tosi vähän healthia. Jos se on Fanta, voit vaan spämmää sinne. Ja melkein minä vaan. Se oli vähän nopeampi kuin sinne. Ja sit kun sä alkaa Viperia, sä voit myös pelaa ottaa ton se on ultin, sä voit ostaa vaan ton haulikon. Sulla on niin vähän healthia, ja haulikon ottaa niin iso alueen. Tai sit spektrum, sun ei tarvi ostaa, teekö sä niinku
Vandali tai Phantomi, kun se maksaa vähän paljon. Match point. We can all Come on, let's win. Eli jos jotka pelaa Vandali, ne ostaa shortin silloin, kun ne on ulti. Se maksaa niin vähän, ne pääsee vaan. Heti kun näpyy, niin ne voi vaan flikkaa tosi niin. Helposti, I guess. Ihmeellistä toksisuutta täällä chatissa. Joo. Mitä? Ne ei tullu B-longille vittu kertaakaan, voi saa. Kerran ne tuli ja ne hävis. Midille tulee paskaa. Nyt siellä on joku. Joo, nyt täällä tulee paljon porukkaa. School. 4-5-7 aika korkea. Mä olin aivan paska. Vittu kolme tapaa. Ei sulla oikein ollut mitään ammuttavaa. Sä pääsit midiin ja ne ei oikein ottanut midi haltuun. Ei vaan sitä aina kun mä näin, niin mä vaan kuolin. No joo, kävi vähän huono tuuri. Esimerkiksi Killjoyn kanssa. Reisitappo on vittu 9 kertaa. Sain 3 tappoa vikaan roundilla, mikä me voitettiin. Mä sain myöskin 3 tappoa heti tokaan roundilla, se oli mun paras round. Okay.